kytkimestä. Niin, mikä on kytkin? Eihän minä muista. Se oli se vasemman Niin, mutta ei puolen. minä ehdota oikein tää vasenta. Minun pitää aina käsistä katsoa. Kato niin kuin minulla on tämmönen kauhia tää kenkä. Kato minkälainen korva. Kuule tämmönen oikein piikki. Ei oo mikään ajo. Ei oo kuule. Minkälaiset kengät siulla näitä? Siulla on kivat. Nähdään voitais vaihtaa. Ei nää sovi siulla. No nyt lähetään. Mie täräytän tuon pohjaa. Joo, vedät vaihteen Ja sitten, vapaalle. mikäs se niin se on tää sojotuskeppi tähän sitten tutajammaa ja tuosta pannaan valoja. No niin, kato minä muistin tuon valokin, niin on nerokas oppilas. Mikäs tuo? Ai niin nyt noin helvetti, mä särin tuon kello. Kato, se meni ihan, ruuvaa nyt sitä vähän. No niin, nyt me lähdetään. Mikäs valo siinä nyt, kato, napottaa? No nyt se lähtee! Ei se lähtenytkään vielä. Kauheeko mie pelästy. No niin. Tee varovasti sitä. Jarruuks mie nyt painan, kato, tuommoinen alamäki, kuollaan molemmat, kuule, kun mennään. No niin, ja nyt se lähtee, kuule, ei voi ja mitään. No niin, anna mennä. Ai niin, kato. Miksi et siellä sano sekään, että sano, vaikka sinun pitäisi opettaja olla, niin et mitään sano. No niin, nyt. Herran jesta, kuule. Mie pelästyin! Mie saa kuule oikein kammo mieluun, että me mennään tuota aitaa vasten, kuule kuollaan molemmat. Oot sekin kuule opettaja. Et mitään teet kuule auto meinas mennä kuule oikein surman ajoon. No ei tässä nyt vielä sen kummempia tapahtuu. Oli kuule, nyt mie milloinkaan käy enää rattiin. Se no loppu ei nyt. Sitä nyt näin pienestä periksi anneta. Kyllä mie annan kuule, mie uskalla. No ei sun kannata kerta kaikkiaan antaa. Sulla menee rahatkin hukkaan. Mie on rahaa, mie saan kuule, mie en käy enää rattiin. Kuule sä saat heittää minut kotiin, mie ostan mopon.